Häistä vittu. Perkele. Frodo Peppuli. Tuollaiset penskat hirtetään meillä päin palleista koivunoksaan. Ihana nähdä sua, Gandalf. No, katsotaan mitä illalla tehdään. Ai kiltti Gandalf, kerro kaikki mitä tiedät siitä. Kaikkiko? Jaa, kun olet Bilboniassa, lupaan kertoa kaiken. Joo, yhden asian voin sinulle tietysti kertoa, jos niin haluat. Teillä hobiteilla on semmoinen millimuna, että se mahtuu jopa minun vaivoitta. Ajatella, jopa minuun. Oo, kaljafestivaalit. Kerrohan poikasena, onko juhliin tulossa jotain muutakin kuin alkoholia? On paljon muita päihteitä. Entäs naisia? Ja rutkasti, kaikki Konnun tytöt ovat tulossa. Tekisi mieleen vähän kiksauttaa. Viime kerrasta on jo aika. Juu, vitun idiotti, kyllä minä tiedän. Mitä? Et ole saanut pitkään aikaan, näen sen sinun ilmestäsi. Haista sinä paska, sinullakaan mitään kehumista ole satanan millimuna. Onneksi minulla sitten täytyy olla sitä satanan nahkarakettia niin kuin sinulla. Helvetti. Minä vihaan sinua, niin kuin kaikki muutkin täällä. Huh? Panu ilvettiin, saadaan perkeleen panu ilvettiin. Niin näkyy. Gandalf, No, tahtoisin pois. mene vain poikasi, mene vain. Nyt on vähän pilveä. Menkää pois. Homalta pääsy kielletty. Entäpä vanha runkkukaveri? Gandalf? Bilbo Peppuli. Ai rakas Gandalf. Bilbo. Eikö sinua vieläkään seiso? Ei. Ei anneta sen häiritä. Tule sisään vain. Tule vain sisään. Tule. Oh. Ja sinullako on yhä tuo kondomimuotoinen lakki? En ole unohtanut, kuinka me sillä aina pikkupojina leikittiin. Odotapas pikkuhetki, käyn laittamassa vähän purtavaa. Ai saatana, perkele sentään. Näitä vitun purkkeja saatana täällä. Ai vittu, ai saatana. Haluatko, että keitän teitä, Gandalf? Teetä. On vihreää ja Lipton teetä. Sitten on vähän jäi
juustokinkkua ja mannapuuroakin voi keittää. Kahvia et saa, vaikka haluaisitkin. Teidän jälkeen voimme kuksia, jos haluat. Gandalf? Voin teetä. Okei. Tää? Bilbo? Epilepsia vain. Gandalf, olen ollut puutteessa jo kauan, niin se rienaa minua. Tajuatko se rienaa minua? Enkä nyt tarkoita vain seksiä. Oi, tee alapohjaan, perkele. Siis, en tarkoita vain seksiä, vaan sitä, että minun mariparastoni ovat lopussa. Kyllähän minulla Maria on. No, mennään sitten vaikka pihalle teidän jälkeen. Ymmärrät silti varmaan, että tarvitsen omaakin. En ymmärrä. Ei saatana! Mikä vikana? Ai missä? Ai jumalauta. Ei mikään. Me kun ymmärrämme toisiamme ja tulemme niin hyvin toimeen keskenämme, Gandalf, älä ota sarkasmia huomioon. Mutta sinulle minä voin silti kertoa kaiken, rakas Gandalf. Olen huolissani Frodosta. Olen jättämässä hänelle tämän pepunpaan ja lähtemässä matkalle. Kuitenkin olen sormeillut kiveksiäni jo pitkään taskuni läpi ja ajatellut häntä. En voi kuitenkaan kieltää sitä tosiasiaa, että minusta tuli lisääntymiskyvytön sinä viime reissulla, kun olin sinun kanssasi. En tiedä mikä minun tuli, mutta olen iloinen, että sain Frodon itselleni. Hän on minulle kuin oma poika. Minäkö mulle tällainen lerppopalli? Tuhkamuna.